Se olisi sitten maanantai-aamu. Ihan tavallinen maanantai-aamu. Ja tänään mä olen, yes! Tänään mä pääsen ihan normaalissa aikataulussa ulkoiluttamaan muiskuja. Ja se on tosi kiva juttu se. Sitten tämän viikon aikana tarvitsisi hakea se pre-season-ottelun lippu. Et kyllä tässä ihan kiitettävästi kaiken näköistä on, mitä tähän viikkoon mahtuu. Et ei siinä mitään. Näillä mennään. Ja mitä sitten tänään vielä on? No varmaan täytyy kaupassa käydä ja tämmöistä pientain kaiken näköistä on. Ei ole mitenkään. Mitenkään ihme, alkuviikosta heti joutui kauppaan asioita tekemään. Mutta sitä on niin tottunut siihen jo. Että kyllä sitä päivän saa menemään vaikka kuin hyvin tänäänkin. Ja äidin auttaminen on muussa kaikki mieluisin juttu, mitä mä teen. En osaisi kyllä kuvitella, etten auttaisi äitiä. Ja tänään on kyllä niin hyvä päivä, vaikka on viikon alku. Ja just toi, että pääsee ihan normaalia aikataulussa uiskun kanssa ulos, niin se on ihan ok. Ja sit vaan on ja nautti sen tunnin huiskun kanssa ja ei siinä paljon muut voi tehdä kuin maailman parhaita koiraa saa ulkoiluttaa. Ja sit loppukuusta meillä on kisulien hoito. Et 3 kummikissa on hoitoa. Hoitaminen osuu sit loppukuuhun ja he on kans maailman parhaita. Siellä on Höpsö ja Sani ja Smirre ja kyllä mä nautin heidän molemmat kaikkien seurasta. Höpsö on ihan erityinen katti mun pirrasen. Hän sopii siihen sit taas tosi hyvin. Kova hurisema ja nauttii elämästä, niin kuin kissa on.